Jes. No niin. Kamera ihan hyvin ja kaikki. Sitten mä saan vielä liven auki täältä. Joo, sieltä. Joo, no niin. Jes. Kuuleeko kaikki ihan hyvin? No niin, hyvä. Joo, mä aloitin vähän aikaisemmin, että sä laitan kaikki kuvakulmat ja kaikki kohdillaan. Älkää ihmetellä, kun mä katson tässä näin tietokonetta samalla, mä näen teidän kommentteja. Joo, ja Mikke tuodaan tähän liveen kyllä, ei ressiä. Ei ressiä. Se on tässä lähistellä. Odotellaan vähän, että porukkaa alkaa tulee mukaan. Ja varmasti saadaan kaikki paikalle ja sitten klippaajat alkaa valmiina ottamaan niitä klippejä sitten. Ja niitä saa sitten lähettää meikäläisille, että laittakaa tonne DM-viestiä, niin annetaan sitä sähköpostiosoitetta, niin pystytään sitten julkaisemaan. Hakkaa se. Ei se valitettavasti meidän Suomen oikeusjärjestelmä ei ihan toimi niin, ja mä en itse lähde semmoseen touhuun mukaan, eikä kenenkään muunkaan pitäisi. Väkivalta on viimeinen ratkaisu asioihin. Itseään se kuuluu puolustaa, mutta ei niinku tyhmistä asioista. Joo, laitapa äänet pois päältä. Mikä fiilis jengi kysyy? No kyllä se jännittää. Mä oon ikinä tehnyt live-lähetystä näin, että on tää hyvin outo tilanne meikäläiselle. Että mä nyt puhun tietylle määrälle ihmisiä, en mä tiedä kuinka paljon täällä on porukkaa. Lisääntyy, mutta niitä tulee miten niitä tulee. Se ei mua nyt painaa oikeastaan sen enempää. Tuleeko se sinne? Kyllä se tulee. Ei ole kahdestaan, että kyllä tässä on toi Turun mies mukana ihan tää. Tulee niin kovaa tahtiin noita kommentteja, että en mä pysy teidän perässä edes. Milloin se tulee? No 18.00 ollaan luvattu, että live alkaa, mutta totta kai venataan hetki, että kaikki pääsee mukaan, että saadaan se kaikki näkemään nyt, mitä te olette halunnut nähdä. Annetaan ihmisille se, mitä ne haluaa nähdä. Jännittääkö? No ei, siis joo, puhua monelle ihmiselle samaan aikaan livenä, niin totta kai, mutta ei sen enempää. Jumalauta näitä kommentteja tulee kovaa tahtia. Ja pitäkää sitten kommenttiosio mahdollisimman fiksuna, niin mä sitten mode muuten poistelee noita. Kiitos lahjoituksista, mä en tiedä niistä yhtään mitään ja niitä ei tarvitse laittaa, ei tässä ole kyse semmosista asioista, mutta kiitos. Kiitos sydämestä tai mikä tuo ikinä nyt olikaan. Mulla ei ole valmiita kysymyksiä. Tän ideahan oli silleen, että me vastaillaan teidän kysymyksiin parhaamme mukaan. Toki niin kuin ensi viikolla niin on menossa 2 eri podcastiin, missä avataan asioita todella paljon enemmän, niin en kaikkeen tietenkään vastaa. Mutta mä pyrin vastaamaan mahdollisimman avoimesti ja rehellisesti, mitä mä tiedän asioista. Mutta jokaisen teidän täytyy vetää myös aina omat johtopäätöksenne asioista. Mä itse puhun faktana, mutta teillä pitää silti käyttää omia aivoja
ajatelleksenne, onko ne totta vai ei. Ja sitten jää vaikka niin, että suurin piirtein 5 minuutin päästä ruvetaan vähän aloittelemaan tätä meidän prokkista. Joo, Mikke tulee tähän viikkoon istumaan. Siellähän siis Reddit on täynnä ollut salaliittoteorioita, että mä en ole itse jaksanut katsoa, mutta jotain ollaan kerrottu, että me ollaan tehty yhteistyössä tää Mikken kanssa tai jotain vastaavaa. Niin sen verran voi sanoa, että ei. En mä sen selkärangattoman ihmisen kanssa yhtään mitään yhteistyötä halua tehdä. Mutta tää tulee olemaan ihan mielenkiintoinen juttu. Te tuutte pian huomaamaan. Mikke on kuningas? No ei se kyllä oo. Se on naisten hakkaaja ja invaliidimurhaaja. Missä olit nähnyt ennen liveä mun veljen? No se taisi olla se viimeinen kerta ennen kuin hän meni murhaamaan mun isäni, niin mä olin hänen kämpillä. Se oli pari viikkoa ennen sitä murhaa, niin silloin mä näin hänet viimeisen kerran. Joo, kyllä mä oon pelännyt oman henkeni puolesta. Totta kai, kun mä olin nuorempi. Mut jossain kohtaa se pelko muuttui. Mäkin oon elänyt tosi mielenkiintoisen elämän ja tehnyt, mitä on tehnyt elämäni aikaa, niin en mä koe, että mun tarvii pelätä sitä ihmistä. Kyllä Mikke tulee. Haluat nähdä hupparin alta? Mä kerkeen lukee näitä. Kauhea spämmi päälle kyllä. Milloin se tulee? Venataan nyt vielä muutama minuutti, että saadaan vielä jengiä mukaan tähän. Ei se mulle tee yhtään mitään. Se ei valitettavasti pysty siihen. Taas tulee joku juttu mun pään päälle, kiitos. Kyllä mä tiedän, että sillä ei oo puukkoa mukana. En ole hakkaamassa yhtään ketään mihinkään paikkaan. Onks täällä klippaaja jo valmiina? Ai pipo päähän. Pitäisikö mun laittaa pipo päähän? Haluaako ihmiset, mä laitan pipon päähän? En ole yksin. Auttakaa ne ihmiset jo. Joo, no mä voisin sanoa, että alkaa olla aika ehkä siihen, alkaa olla katsojia ja klippaajat on valmiina. Manageri, tuot sä Mikken tänne? Siinä on Mikke. Muista laittaa se pimppi piiloon. Istut sit Mikke nätisti siinä, että käy päälle. Okei, kerrotaanpa nyt vähän asioita ennen kuin mä en nyt lue chattia hetken aikaa, vähän vilkuille välillä. Mut mun alustahan aluksi perustui siihen, että mä vittuilin Mikkelle. Mä halusin saada psykopaattimurhaajan, joka haluaa mut hengiltä. Niin mä halusin vittuilla hänelle ja tuottaa mahdollisimman pahan mielen sekä paljastaa, että hän on naisten hakkaaja ja invaliidimurhaaja. Koska hän on niin kovin puhunut, että hän on sitä sun tätä, mitä hän ei ole. Joten mä paljastin sen aspektin. Ja sitten mun tili räjähti ja mä huomasin, kuinka paljon kaikkea hyvää mä saan myös tehtyä näillä asioita. Ja se on niinku hauska juttu, nämä salaliittoteorit ja kaikki. Mulla on oma huumori, mä oon Elias.
Mulla on oma huumorintaju. Tää on mun huumori. Mä vittuilun mun murhaa ja psykopaattiveljelle. Ja mä en halua antaa sille 30 000 ihmisen alustaa, missä se voi puhua omaa paskaansa. Koska psykopaatit kuitenkin osaa aika hyvin leikkiä ihmisten sanoilla, tunteilla, niin kuin ihmiset yleensä tietää. Joten kaikille tää huumori ei varmaan mene perille ja joitain vituttaa. Joten kaikki Reddit, salaliittoteoria ihmiset, niin en tiedä tuleeko teille paha mieli vai hyvä mieli vai mikä homma. Mut pointti ei kumminkin pysy niinku samana, eli mä vastailen tässä näin kysymyksiin. Ja täällä on yhtä paljon selkärankaa kuin Mikkellä, niin se menee aika lailla hyvin. Se näyttää vieressä peukkua ja on hyvin mielin mukana. Ja muutenkaan Mikke ei suostu mua näkemään. Ja jos te haluatte, niin mä voin kyllä lukea, kun mä oon koittanut häntä nähdä, pyytää tapaamista tai edes puhelinsoittoa. Tai mä voin valitettavasti näyttää sitä viestiä, mä voin lukea sen teille ääneen. Nyt mä kerkeen vähän lukea kommentteja. Miedättekö täällä? Kyllä tää mun mielestä aika hyvä vitsiä. Siis kuinka monella teillä muilla on munaa lähteä tekemään tämmöistä omalla naamalla? Miettikää kuinka brutaali se murha on ollut, minkä mun veli on tehnyt. Miettikää mitä se on puhunut musta, että mitä se haluaa tehdä mulle. Ja tässä mä istun omana itsenäni, omalla naamallani ja heitän tommoista vitun vitsiä siitä. Ja kuinka monella teistä on munaa siihen? Ja tää on se agenda, mitä mä ajan. Sun täytyy olla G tässä maailmassa, että sä pystyt selviämään. Älkää pelätkö ketään. Kukaan täällä maailmassa ei saa luoda sulle semmoista skenaarioa, että sä et pysty tekemään tiettyjä asioita, että sä elät pelon kanssa. Mä elin monta vuotta elämästäni pelossa. Ja tässä mä nyt seison. Mä en enää pelkää. Että jos Mikke haluaa tulla murhaamaan, täällä mä olen. Mutta jos te haluatte, niin lähdetään niinku vetää stunttia hommaa. Ja muutenkin niinku tää koko somestuntti. Kaikkihan on somestunttia. Mutta kun mä luon alustaa, mikä tekee hyvää, niin jos te seuraatte mun kontenttia, niin te huomaatte, että mä yritän oikeasti tehdä asioita hyvin. Ja siellä monet nillittää, mitä nillittää, mutta lähtekää sitten vaan menee täältä. Et ehkä tää ei ole teidän juttu sitten. Mutta se mitä mä ajan takaa tämän mun omalla agendalla, niin se on vähän erilaista. Muut voi häpyä menee. Mutta niin kuin mä sanoin, että tää on yhtä hyvä kuin Mikke. Sillä on yhtä paljon selkärankaa, että en mä ainakaan anna arvostusta tommoselle invalidimurhaajalle sekä naisten hakkaajalle. En niinku pätkääkään. Enkä halua antaa sille ääntä monelle tuhannelle ihmiselle. Nyt mä katson taas vähän kommentteja. Hyvä vittu, Mikkellä. Niin mustakin. Ja musta on ihan helvetin hyvä läppä. Siis mulla on ehkä vähän kierro huumori, mutta se on minä. Ja mä sanoin Instagramissakin, että kun mä en oo mikään somepersona, mä oon 4 vaan, ja mä tuun aina oleen, niin mun mielestä oli aika hyvä juttu. Unfollatkaa ihmeessä. On hakenut huomioon. No siis ihan mitä sä haluat laittaa, sit onko sitä huomiohaku vai mitä se on. Mun mielestä mä luon aika siistin platformin, millä mä pystyn nauttamaan asioita. Mut ihmeessä unfollatkaa pois, jos tää ei oo sitä kontenttia, mitä te haluatte nähdä. Se kiinnostaa joitakin se ei kiinnosta, se ei oo muut pois. Kun muistakaa se mun alunperäinen agenda. En mä oo mitään näyttökäyttöä, mä vaan lähdin vittuilemaan mun veljelle sosiaalisessa mielessä. Kun ymmärrättekö, kun mun veli vapautuu, niin se ihminen kävelee tuolla kadulla, niin kaikki tietää, että se on naisten hakkaaja, invalidimurhaaja, eikä sitä pidetä minään kovana jätkänä tuolla. Se on niinku tämän pointti. Se menee niin syvälle tää asia, että kaikki ei tule ymmärtää sitä, ja se on ihan fine mulle. Mä oon sujut sen asian kanssa. Mut se mitä kontenttia mä teen, niin mä teen sitä sillä lailla kun mä teen. Ja jos ei se miellytä, niin mene. Lue se viesti. Mä voin lukea sen viesti. Heität sä luuri. Okei, tässä kun mä koitin saada Mikkeen yhteyttä, eli tää on tää hänen rakastajatar, joka oli vanginvartijana silloin Helsingin vankilassa. Ja koitin hänen kautta saada sitten yhteyden Mikkeen jotenkin, niin hän laittoi mulle tämmöisen viestin, kun mä ehdotin tapaamista. Hänellä oli nyt ainakin ensimmäisen tunnekuohun vallassa aika jyrkkä kanta tapaamiseenne, mikä oli mulle suuri pettymys, koska itse koin, että minulla oli hänelle valtavan hyviä uutisia kerrottavani, kuten se, että et kanna itse murhasta kaunaa ja olisit kiinnostunut keskustelemaan. Hänen tunnereaktionsa voimakkuus, ehkä syvän häpeän kohtaamisesta johtuva, tuli itsekin sen verran yllätyksenä, että jouduin hätäpäissäni sen verran muokkaamaan totuutta, että sanoin sinun ottaneen minun yhteyttä.
koska meillä ei luultavasti olisi enää parisuhdetta, jos olisin paljastaneeni olleeni vieläpä se itse aloitteellinen osapuoli tälle kamalalle petokselle. Hän tosiaan koki raskaampana mahdollisena petoksena se, että menin tapaamaan sinua keskustelematta hänen kanssaan. Ja tää oli se, että hän ei suostu mua tapaa. Ja se, miten mä järjestäisin itse, jos mä järjestäisin sen tapaamisen, niin ei se todellakaan tulisi olemaan semmoinen, että mä annan hänelle äänen. Mä teen siitä äijästä jo kuuluisan, mutta kun se kuuluisuus hänelle perustuu siihen, että kaikki ymmärtää, kuinka looseri se ihminen oikeasti on. Ja mä veikkaan, että mä onnistuin siitä aika hyvin. Ja se on aika tuohtuneena, mutta se on kova manipuloimaan. Sillä on hyvä peli meneillään. Niin nyt me pelataan yhdessä tämmöistä vähän niinku peliä tässä. Et näin mä yritän itse vaan taistella oikeuden niinku vastaan jotenkin. Ja tää on se reitti, mikä on aika hyvin toiminut mun mielestä. Mut jos te haluatte, niin kuin mä sanoin, että mä vastaan kysymyksiin avoimesti, nyt tää menee vähän yli aiheen, mut vittu kun tulee kommentteja taas niin paljon, että mä kerkeen. Miten näitä kerkee lukemaan? Täällä on varmaan tullut paljon uusia kattojia, niin vielä recapina. Elikkä siis on tässä Mikke, mut se ei oo mun veli Mikke. Mut täällä on yhtä paljon selkärankaa kuin mun veljellä on. Niin tää oli multa vitsi. Koska miksi helvetissä mä pyytäisin jotain likejä silleen, että mä saisin mun murhaa- ja psykopaattiveljen kameran eteen puhumaan. Ties mitä sattuu. Onko Mikkestä kuvaa? Menkää googlaa Mikael Forsberg. Tuleeko Mikke? No ei tule. Ei. Tää oli siis, jos jollain nyt tuli paha mieli, niin tää oli vitsi multa ja vittuilu mun veljelle. Jos se nyt tullut vielä selkeäksi. Mua ei pelota vittuakaan mun veljen niin kun halu mut saada hengiltä. Ja tää on taas viesti sille. Tääkin tulee pyöriä internetissä, miten tulee pyörimään. Se on yksi ja sama mulle, mutta mun viesti menee perille ja se on mulle tärkein. Ei mua kiinnosta se, mitä te puhutte musta tai mitä te haluatte. Mä ajan sitä omaa agendaa ja mä koitan ajaa hyvää agendaa. Miltä Mikke näyttää? No, se on kalju. Menkää googlaamaan Mikael Forsberg. Vai pitäisikö sun manageri nopeasti googlaa Mikael Forsberg, niin näytetään katsojille. Mikke vapautuu 2030, se voi ensimmäisen kerran pyytää elinkautisena niin vapautta ja silloin päätetään. Mutta se on 5,5 vuoden jälkeen päässyt jo avotaloon, mikä on hyvin mielenkiintoista ja tämä naisvartija on ollut siinä avustamassa. Ja siellä on ollut myös tosi paljon korruptiota siellä itse vankilassa, minkä mä paljastin. Ja tää on myös teille niin vihaajille, että mitä vittua te olette tehneet viimeisen 13 päivän aikana. Mä oon paljastanut skandaaleja, mä oon paljastanut mun veli on oikeasti looseri murhaaja. Mä oon paljastanut tukikotisylin vääryydet, vittu mitä ne tekee lapsille. Mä oon rakentanut platformin ihmisille, kelle ei ole ääntä. Ihmiset on uskaltanut tulee. Niin miettikää hetken aikaa ja kattokaa peiliin, että mitä te teette. Mä en jaksa keskittyä siihen vihaan, mua se ei kiinnosta niin paljon. Mä näytän sen kuvan mun broidista. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyykö se. Kaikki näkee. Ja sen takia tossa onkin tommonen vähän samantyyppinen paita kun Mikkellä oli oikeudenkäynnissä. Ja semmosenkin huomioon mä haluan vielä heittää, että Mikkehän halusi ihan hirveästi huomioon, kun toi tapahtui. Se halusi mediahuomioon, se halusi olla kova jätkä. Siksi se puki Jussi-paidan päälle, koska mun isä oli ulkomaalainen, niin hän halusi tuoda niinku ilmi, että häntä on pahoin kaltoinpidelty ja tää nyt taas joku maahanmuuttaja, joka on tehnyt pahaa jollekin ja bla bla bla. Niin se oli hyvin strateginen se koko homma. Ja siitä mä oon itse vetänyt sen johtopäätöksen, että hän on psykopaatti. Tulee niin paljon viestiä, että mä kerkeen lukee.
Mikä skandaali juttu? Lukekaa Alibi, mutta siis pieni recappi. Eli siis vanginvartijaa painostettiin 4 tuntia allekirjoittamaan paperi. Ja tämä nainen kertoisi mulle tämän, niin mä nauhoitin sen itse keskustelun tietenkin, mutta se ei ole tietenkään mihinkään jaettu, koska se olisi laitonta. Ja siitä sitten ruvettiin purkaamaan ja mä tulin sen kautta niin kuin esille. Koska mun mielestä se on helvetin väärin, että mun veli, joka puukotti julmasti 61 kertaa mun isää, kun mun äiti katsoi vieressä. Ja seuraavassa podcastista kuulette lisää, että kuinka raaka se murha oikeasti oli. Niin se ei ole reilua mun mielestä, että se kävelee tuolla vapaalla. Ei tällä hetkellä onneksi, mutta hän pääsee viikossa lomille. Ja en tiedä miten, että onko siinä ollut, että hän on puhunut muiden asioita. Ja sitten tämä naisvartija on auttanut siitä. Naisvartija ei ole enää töissä siellä. Mikke on tässä, eikö te näe? Siinä lukee ylhäällä Mikke ja sitten tuossa lukee Pelkuri. Koska mun mielestä kaikki, ketkä hakkaa naisia ja tappaa invaliidin, joka on puolustuskyvytön, niin on Pelkuri. Mutta tää ei ole siis mun veli Mikke, vaan tää on vaan Mikke. Näkeekö tän liven? No toivottavasti jossain kohtaa. Et terkut sinne Keravan avovankilaan. Motiivi murhaan. No hyvin vaikea sanoa, että mä veikkaan, että se on semmoinen patoutunut viha, mikä on sieltä nuorusta lähtenyt. Meillähän on eri isät, niin hänen on Ruotsista, mun äiti muutti karkuun, koska hän oli niin väkivaltainen. Mä veikkaan, että siinä on ollut vähän semmoista pitkää katkeroimusta ja se on hyvin vaikea lähteä sanoa toisen ihmisen puolesta. Tämäkin on ehkä semmoinen asia, mikä avautuu paremmin sit seuraavassa podcastissa. Ja seuraavaa podcastia esimerkiksi mä vien kaikki pöytäkirjat ja kaikki, niin se on... Ja niin kuin mä oon sanonut monelle, tänne saa aina tulla hyvin mielin, jos te haluatte lukea pöytäkirjoja tai ihan mitä vaan, mä vastaan kaikkea ihan mielellään rehellisesti. Veljes mainilla ratsasta. Onko tää mun veljen maine, millä mä tällä hetkellä ratsastan? Mun veli ei oo tätä kuitenkaan luonut. Sanotaan, että kuitenkin mun kontentti tällä hetkellä, mitä se on, niin se on aivan täysin jotain muuta. Ja mun mielestä nämä asiat pitää ottaa ilmi. Se, että me ihmiset tarvitaan se voima, koska tuo elää moni ihminen pelossa. Ja sen ei pitäisi mennä niin mä koitan jakaa tätä mun omaa voimaani. Mulla on ihan helvetin sairas elämä takana. Mulla on tapahtunut vaikka mitä. Mä oon ollut todella syvissä vesissä ja mä värjään aika hyvin nykyään. Niin mä haluan jakaa tätä mun omaa tietoisuutta ehkä ja voimaa muille. Se on se agenda. Ei oo saanut kuolla tai jotain tappeluita sillä on, mutta se on häädetty osastoilta pois sun muuta. Oliko se minkä takia sun isä oli invaliidi? Siinä oli monta hoitovirhettä tehty jalkaan, niin sen koko jalka luudutettiin, se joutuisi rollaattorin kanssa liikkumaan. On tosi vaikea nähdä Norttison kommentteja, kun menee niin nopeasti ohi. Onko Mikke vapaana? No käytännössä joo, käytännössä ei. Se ei pystyy, jos hän haluaa, hän voi leikkaa nilkkapantaansa koska vaan pois ja tulla mun luokse. Mun osoitetta ei ole vaikea löytää. Ja jos hän haluaa tulla mut murhaamaan, niin minkä mä sille maan? Joo, on Barbara. Mun mielestä se kuvaa hyvin Mikkeen. Ei oo selkärankaa, eikä se kyllä uhaks mullekaan, eiks niin? Joo, ei mua haittaa, jos teillä livessä on jotain siis. Kun mun nimenomaan, joo se orkki saa olla täällä livessä ja puhua mitä haluaa, mua ei kiinnosta. Teistä jokainen saa puhua mitä te haluatte, ei se mene mulla ihon alle. Mun elämässä on tapahtunut ehkä paljon vähän enemmänkin asioita kuin se, että joku puhuu paskaa. Mielipide. No, alkoholia en oikein itse en välitä. Kyllä mä sitä siis juon silloin kun on juhlatilaisuudet, mutta pyrin pitämään hyvin vähäisellä. Et en mä muista milloin mä olisin viimeksi alkoholia juonut. Ei oltu oikein. En mä tiedä, mun veli on ollut aina tosi outo. Sehän sitos mut tuoliin kun mä olin
alle 8, mitä mä olin, jotain 7-6-vuotias, sitos mut tuoliin ja pakotti katsoa Tarantella-elokuvia. Ja oli väkivaltaa mua kohtaan, sehän hakkas mut 16-vuotiaana mun moottoripyöräkypärällä tai mopokypärällä ihan paskaksi ja näin. Niin semmonen mies se hakkaa pienempiä. Mut mä oon vähän nyt kasvanut, niin ei oikein pelata samalla tavalla. Pitäkää jutut, älkää haukkuko muita ihmisiä. Mikä on tossa? Mitä teet eläksesi? Mä oon yrittäjä. Onko Mikkelä mielenterveysongelmia? Kyllä. Ja tähän tulee niin paljon mukaan, mutta siis tää oli mun puolelta vitsi. Sori nyt jos jollain tuli tosi paha mieli siitä. Mutta tää oli multa vitsi ja vitun haistatus taas Mikkelle. Että näin paljon mä arvostan ja kunnioitan sitä, että se on pumpattu noin barbarana tossa noin. Ja se tulee luultavasti näkee, että ja hyvä, että tulee. Täällä mä oon. Mun äiti voi vaihtelevasti. Tää on rankkaa aikaa totta kai, varsinkin kun mä tulin julkisuuteen. Mutta mun äiti sanoi mulle, että tää oli ainut oikea tapa saada sitä jotain oman käden oikeutta tähän hommaan, koska Rikosseuraamuslaitos en luota pätkääkään meidän toimiinsa, varsinkin kun paljastui toi skandaali, että miten tämä nainen on ollut avustamassa siihen avotaloon pääsyä ja en tiedä sitten mitä muuta siellä on tapahtunut ja varsinkin tämä heidän painostaminen, vankilan johdon painostaminen. Mun teki ennen mieli kostaa, kyllähän mulla oli ajatuksia, että mä teen jotain asioita, mutta mä oon päässyt niistä yli. Totta kai siis, jos tilanne tulee, että hän haluaa mut hengiltä ja hän on tossa edessä, niin mä itseäni puolustan, mutta kun me asutaan Suomessa, niin mä valitettavasti joudun puolustamaan itseäni sillä tavalla, että mä en voi hänen henkeään riistää, koska mä en ole niin idiootti kuin hän, että mä lähtisin istumaan vankilaan elinkauntista tai tappoa. Miten oot päässyt yli kaikesta? No, pakko. Tiedätkö, teillä kaikilla, kun mä sanoin, että meillä kaikilla löytyy voimalla sisältö. Se on ihan sama, mitä teidän elämä on ollut. Niin se on se tulevaisuus, mikä merkitsee. Ne tavoitteet, mitä sä asetat itsellesi. Se silloin, kun sä oikeasti haluat painaa kovaa läpi elämästä ja sulla on niinku haaveita, tavoitteita. Ei niiden tarvi olla. Joka päivä uusi tavoite. Ja älkää jääkö sänkyyn makaamaan. Älkää miettikö liikaa, mitä te teette. Tietääkö Mikke, missä asut? En ole varma, mutta sen kun tietäkö, en mä pidä sitä salaisuutena. Minkä takia sen piti saada 25 000 likeä? No koska niin kuin mä sanoin, että mä oon luomassa alustaa tässä. Tähän siis niin kuin, mihin some perustuu siihen, että luodaan jonkunnäköinen sometemppu. Niin mä halusin luoda alustan, koska mä huomasin, että mä teen aika paljon hyvää. Ja sitä yhtään olette seurannut, mitä mä teen tällä hetkellä, niin on aika hyviä juttuja. Mulla esimerkiksi kohta on yksi sosiaalityöntekijä ottaa muhun yhteyttä, joka haluaa myöskin kaataa ton Tukikotisylin toiminnan. Mä oon 12 vuotta sitten ollut tuolla Tukikotisylissä ja edelleen siellä jatkuu samat jutut. Niin miettikää kuinka monta vitun lasta siihen mahtuu. Että kuinka monella on jäänyt niin kuin ikuiset arvet siitä, mitä he on tehnyt siellä. Miksi Mikke ei tos? En mä anna psykopaatille 30 000 ihmisen näytille, että hei, alappa puhua. Mikke voi itse sitten tulla julkisuuteen joskus ja argumentoida mun kanssa, jos hän haluaa, mutta en mä usko, että se tulee, koska se arvostus häntä kohtaa varmasti monella hyvin alhainen. Hän on invaliidi murhaaja, hän on naisten hakkaaja. Niitä naisten hakkaustoria on ihan helvetisti vielä. Ei me ole kerätty postaa. Missä Mikke edelleen tässä? Sillä on yhtä paljon selkärankaa kuin Mikkellä. Tää oli mun mielestä ihan helvetin hyvä vitsi. Tää on mun huumoria, teidän ei tarvitse ymmärtää sitä, mutta kertoo edelleenkin siitä, että kuinka paljon mä pelkään tätä ihmistä. Ei tarvitse vastaa, paljonko oot tienannut somella, 0 euroa. Mä en tiedä, ymmärrätkö miten TikTok toimii. Sä et saa näyttökerrosta. Eihän mä sanonut mitään tästä. Mä oon käytännössä sanonut vaan paskaa. Ihmiset on tehnyt musta paskoja juttuja, ihmiset on
ruvennut tekemään paskaa. Joten mä otin käytännössä paskaa niskaan siitä, että mä todistan maailmalle, että kuinka paska jätkä mun veli oikeesti on. Se ei ole mikään kova murhamies, vaan se jätkä on invalidimurhaaja ja naisten hakkaaja. Ei ole ollut hyviä hetkiä mun velin kanssa, se on ollut pelkkää pelkoa oikeastaan. Mä olin tukikotis yli Lausteella. Missä kaupungissa se tapahtui? Piikkiössä. Kuka se musta tyyppi on? Se on Mr. Manager. Kusetus koko live. No tää on taas tää juttu, että hei, mitä some on? Sometemppuilua. Enkä mä kusettanut. Tässä on Mikke. Tää on mun käsitys Mikke. Mä en missään kohtaa sanonut, että se on mun veli. Että mun veli on tulossa tänne näin. Et tää on ehkä teillekin pienenä opetuksena, että ei sitä kannata kaikkea uskoa, mitä internetissä on. Mä toivon, että myös ymmärrätte sen, mitä mä koitan luoda tällä alustalla. Ja mun mielestä se on hyvää. Että niin kovin, mä en ymmärrä, että minkä takia te niin kovin haluatte kuulla joku psykopaatin puhuvan live-lähetyksessä, joka luultavasti vaan koittaa manipuloida ihmisiä, mutta ihmiset tekee mitä se on. Voitko näyttää sen kuvan, kun sut on hakattu? Mulla on puhelin kuvaamassa, mä en voi näyttää valitettavasti sitä kuvaa. Mut mulla on siis tossa noin... Itse kun on mun puhelimella ne screenshotit, mulla on siis pöytäkirjoista siis ihan nuo jutut, kun hän on mut hakannut. Ei tää ollut missään kohtaa Mikke-haastattelu, tää oli, että voitte kysyä avoimesti asioita multa ja Mikkeltä. Ja tässä on Mikke ja tässä on minä, niin kysykää. Mikke näyttää peukkua tässä näin. Siis oliko tämä huijaus? Joo, Mikke on seksinukke. Mä olin 18-vuotias, kun toi tapahtus. Eli todella nuori ihminen ja siitä alkoi mun alamäki. Mä vietin pari vuotta todella syvissä vesissä ja rikollisessa maailmassa. Miksi valehtelet Mikken käyvän kaksi kertaa viikossa? No, ei se ole valetta, kyllä se käy. Silloin tällöin. Ei se tietenkään ihan täysin joka viikko ole. Mä en kerkeä joku, miksi vastaa mun kysymyksiin, no kun en mä kerkeä lukea kaikkia kysymyksiä. Siis jumalauta, kun tää menee niin kovaa, en mä kerkeä mitenkään. Missä Mikke? Mikke on tässä, se on yhtä selkärangallinen otus kuin Mikke. En mä anna psykopaatille tilaa puhua missään. Tää oli pelkästään vittuilu Mikkelle. Niin kuin mä sanoin, tämän platformin ja tämän koko homman ensimmäinen agenda oli vaan vittuilla mun veljelle ja näyttää, että ei kukaan pelkää sitä. Se, että kun mä oon kattonut, kun mun mutsi on elänyt tuskassa ja pelossa monta vuotta, se, että kun meidän koko perhe on elänyt tuskassa ja pelossa monta vuotta, niin siihen on kyllästytty. Mitä tekisit, jos joku tappaisi Mikken? En mä tiedä. Mä olin Mikken kanssa tekemisissä 2 viikkoa ennen sitä murhaa. Mä kävin siellä paljon puhumassa Mikken kanssa ja sillähän me vaan jauhettiin paskaa mun isästä, mikä sitä ehkä johti hänelle siihen työntöön, että hän meni tän teon tekemään. Mä syytin pitkän aikaa sitä itseäni että hän niin kuin lähti sen tekemään. En mä Mikken kanssa ikinä liveä, siis mä voidaan joskus tehdä video, kyllä, että mä yritän ottaa uuden yhteyden Mikkeen ja näin. Mutta kun mulla ei ole sillä mitään asiaa, mä haluan vaan katsoa sitä ihmistä silmiin ja nähdä mitä siellä silmissä on. Koska ihmisten silmistä näkee tosi paljon asioita. On muita sisaruksia. Kiva kusetus. No en mä tiedä, mun mielestä tää on vaan hyvä läppä. Mut kaikki ei ymmärrä. Jos et ymmärrä, niin saa lähteä pois.
Ei tää on niin kuin mä sanoin, että en mä oo tehnyt tällä mitään fyrkkaa. En mä oo saanut tällä mitään muuta kuin about ehkä enemmänkin paskaa niskaani. Ja ymmärtäkää, että mä oon laittanut mun henkeni peliin. Mä vittuilen murhaajalle, joka on luvannut, että se tulee tappamaan mut ja mun perheen. Niin menkää peiliin katsoa ja miettikää, että mitä te teette mun asemassa. Mun elämä on ollut jo lapsesta asti tosi rankkaa. Ja nyt kun mä oon rakentanut mun elämä uudestaan, niin silti mä joudun miettimään, että hei, kun mun veli vapautuu, niin sä haluat tulla tappaa mut. Ja tässä mä silti seison. Koska mä oon gay. Ja näin se vaan menee. Miksi lupaat mut et toteuta? Toteutinhan mä. Mä sanoin, että Mikke tulee. Tässä on Mikke. Tää on mun kuvaus Mikkistä. TikTok sun tapa kostaa. No TikTok on aika hyvä platformi, niin kuin huomasit. Mä sain 3 päivässä 20 000 seuraajaa. Niin mä veikkaan, että aika nopeasti, kato, kun me paljastettiin se vankilaskandaali, niin nämä videot menee Mikkelle. Se näkee ne. Se katsoo näitä videoita. Niin se on se kosto. Se halusi julkisuutta, kun se murhasi mun isän, mutta se ei saanut sitä. Nyt sä Mikke sait sitä sun julkisuutta. Nyt kaikki tietää, että sä oot invalidimurhaaja, naisten hakkaaja ja mitä kaikkea. Onnelinkautisessa. Kuka on Mikke? Mikke on mun veli. Se on murhannut mun isäni. Kiitos taas lahjoituksesta, mikä ikinä olikaan. Ja niin kuin huomaat, mua ei teidän tarvitse lahjoittaa. Ei taas semmonen. Tää on niinku, mulla on eri agenda. Ja jengi ei vaan nyt hiffaa sitä agendaa tän niinku homman takaa. Kiitos oikein. Ja semmonenkin huomio tulee, että miettikää, että mä menin julkisuuteen, että mitä tää voi tuoda mulle. No tähän tuo mulle sen, että mä saan syytteitä, kunnianloukkaussyytteitä. Tukikotisyli varmasti tekee musta kunnianloukkaussyytteen, sekä Mikke on luvannut tehdä musta kunnianloukkaussyytteen. Niin en mä tiedä, mitä mä tästä hyödyn. Kun niin kuin mä sanoin, että TikTokissa tykkäykset, näyttökerrat, ei ne tuota mitään. Mä oon vaan nyt saanut äänen ihmisille, joilla ei ole ääntä, ja mä oon suuresti kiitollinen siitä, että mitä mä oon pystynyt tekemään tällä äänellä ja tällä mun platformilla. Se on ihan helvetin siistiä, että kuinka moni ihminen on pystynyt tulemaan kertoa mulle niiden henkilökohtaisia asioita. Ja mulla on myös paljon asioita, mitä mä teen niin kuin sit taas ei kameran takana, koska se vaikuttaa niin teennäiseltä, että jos mä jokaisen helvetin hyvän teon, mitä mä teen, niin mä kuvaan sen. Ja no, mutta se on ihan sama, mitä mä teen, niin vihaa tulee aina, mutta sekin on hyvä merkki. Miksi haluat kostaa? No, mietipä se, että sun isä murhataan. Sä oot 5 vuotta kerännyt nyt olemaan rauhassa ja sä oot vähän unohtanut sen asian. Sä oot silleen, että jes, että nyt saa olla rauhassa. Ja sitten yksi päivä sulle soittaa rikosseuraamuslaitokselta ihminen, että hei, sun veli päästetään avotaloon hyvän käytöksen takia. Kun mä kuulen sitten taas vankilan sisältä, että hän on konflikteissa jatkuvasti, hän piirtelee esimerkiksi seiniin, että kaikki N pitäisi tappaa, niin onko tämä hyvää käytöstä. Ja sitten hän on yhtäkkiä avotalossa ja 2 kertaa viikossa hän on vapaalla, silloin sun tällöin. Ja mun mutsi pelkää henkensä edestä joka päivä. Meistä jokainen on joutunut kärsimään helvetin, että me pystytään olemaan tämän asian kanssa. Ja se siinä varmaan ihmisillä ei mene jakeluun, että kun oikeasti me puhutaan, että on hengen vaara. Mutta ei sillä ole mitään väliä. Mikke on tervetullut tänne näin ihan koska vaan. Miksi, tuossa tuli hyvä kommentti, miksi jengi on niin vihaisia. No, siis maailma on täynnä mielensä pahoittajia. Ja semmoista se on. Ei, niin kuin mä sanoin, mua ei se kiinnosta, kun mulla on oma agenda. Ja se on vaan hyvä sitten, että siis, jos te haluatte jauhaa paskaa musta tuolla, se on mulle ilmastomarkkinointia. Ja mä ajan hyviä asioita, niin kiitos. Ei Mikkellä ole TikTokia. Miksi mä pystyn kutsua sitä veljeksi? No se on satiiria. Ei se ole mulle veli. Se on kuollut mulle se ihminen niin kuin kuvainnollisesti. Mikke on suomalainen sekä sitten äänessä on vähän ruotsalaista.
Missä Mikke? Mikke on tässä näin. Mikke on täytetty Barbara. Tää on haista vittu Mikelle. Ja läppä. Kaikki ei ymmärrä mun huumoria, mutta ei näin tarvi. Ei tietenkään asunut mun äiti siinä talossa enää, kun se kuoli. Se itse murhapaikkahan oli siis tosi brutaalista. Verta oli ympäri olohuonetta joka puolella. Ei kukaan semmoisessa talossa pysty olemaan. Ja siis jengi niinku varmasti niinku epäilee, että kun mä huutelen tai jotain silleen, mutta muistakaa se fakta, että se äijä kuitenkin vapautuu ja se äijä on kuitenkin vapaalla aina kun se pääsee vapaille, niin se voi koska vaan tulla tänne. Niin en mä tiedä onko se huutelu. Eikö pitäisi mennä elämässä eteenpäin? No mä oon mennyt. Mut sit paljastukin, että mun veli pääsi liian aikaisin avovankilaan. Et se elinkautisvankina pääse 5,5 vuoden jälkeen vaan yhtäkkiä avotaloon. Niin se on mun mielestä väärin. Niin jos mä lähden taistelemaan meidän oikeusjärjestelmää vastaan, niin onko se huono juttu? Pelkäätkö veljesi? En. Kuka pelkää naisten hakkaajaa? Ja muutenkin pelko on hyvin suhteellinen asia. Totta kai luonnollisesti niinku, mä oon varovainen. Kyllä kun mä kävelen tuolla noin, niin kyllä mä katon koko ajan olan yli. Kyllä mä katon joka nurkan. Kyllä mä oon koko ajan valmiustilassa ja se on raskasta tietenkin aivoille. Mun äiti on, kun tästä tuli kommentti, silti sä teet tämmöistä somea, vaikka sun äiti pelkää. No sanotaan näin, että mun äiti on sanonut itse, että tää on se ainut reitti ja mä oon kaikkia konsultoinut ennen kuin mä oon tämän tehnyt, että hei tää tehdään. Tai tehdäänkö tämä, onko ok. Tää on niin kuin yhteishengessä tehty, mutta mä oon vaan ne kasvot. Ennen mä taas palaan siihen, että kertokaa kuinka monella mahtaa olla munaa tehdä tämmöstä. Lähtee vittuilemaan omalle murhaajan veljelle, joka haluaa sut hengiltä. Joo, meidän loppuelämä muuttuisi kokonaan. Kaikki lainat, mitkä oli esimerkiksi otettu, niin oli otettu mun äitin nimiin. Mun isällä ei ollut myöskään henkivakuutusta, niin mun äitille jäi suuri velkataakka. Talo myytiin, niin mun äitille jää semmonen 200 € kuukaudessa käteen. Totta kai mä autan häntä, miten mä pystyn omien varojeni mukaan. Mutta se on luonut semmoisen helvetin meille. Myöskin se hajotti meidän kaikki perhetraditiot, kaikki vastaavat. Tää valehtelee. No mistä mä valehtelen? Mulla on pöytäkirjat tuolla noin. Tulkaa kahville. Asutko se Kairinassa? En Tampereella. Missä Mikke? Mikke on edelleenkin tässä. Tää on vitsi, mitä ei kaikki tajua ja teidän ei tarvitse tajua. Se ei ole mun ongelma. Tässä lukee Mikke ja tässä lukee pelkuri, koska mun mielestä naisten hakkaaja ja invalidimurhaaja on pelkuri ja ei semmoista kuulu pelätä. Mitä teet työksi? Se on yrittäjä. Ei joutunut takas Kivitaloon, edelleen avotalossa. En ole ollut ikinä vankilassa. 2 ehdollista vankeustuomiota on saanut, mutta en ole ikinä joutunut sinne asti. Minä ja Mikke ollaan ainut, ei sillä ole, mä ja Mikke ollaan ainut, ketkä ollaan verellisesti jotain yhteyttä. Mitä invalidimurhaaja tarkoittaa? No mun veli murhasi invalidin, puolustuskyvyttömän ihmisen, ja hän kehuskelee vankilassa, kuinka kova murhamies hän on. Mistä oot saanut tuomion? Mä oon saanut 2 pahoinpitelystä, 1 törkeä ja 1 pahoinpitely. Mutta se on siis tosiaan mun mennyttä elämää, että tääkin on taas, mä toivoisin, että mä pystyisin olemaan inspiraation kohde. Mä oon siis vanha narkomaani ja väkivaltarikollinen ja mä pääsin siitä helvetistä eroon. Ja ihan itse tein sen. Nostin itseäni niskasta kiinni. Muutin Tampereelle, loin uuden verkoston ja elämässä menee hyvin. Niin mä haluan jakaa tätä mun tarinaa, se tämän pointti on. Mä jaan mun tarinani teille,
niin te voitte ehkä saada voimaa. Ja kyllä mulla on jäänyt aika paljon juttuja päähän, mitä mä pystyn kertoa. Ja on tullut paljon hyvää kommentteja ja mä oon todella kiitollinen niistä kaikista. Missä Mikke nyt on? Keravan alla vankilussa. Millaista mun elämä on tällä hetkellä? No aika kiireistä on ollut nyt, kun on keskittynyt tähän someen tosi paljon, niin yritys on jäänyt vähän taka-alalle, mutta mä nautin elämästä. Mulla on kaikki hyvin, mulla on katto pään päällä, mulla on kiva kämppä, mulla on kiva auto, mulla on hyviä ihmisiä ympärillä. Mä teen joka päivä jotain produktiivista, mä kehitän itseäni ja tällä hetkellä mä yritän myös auttaa muita. Ja varsinkin tää tukikotisylihomma niin on itselle tosi niin kuin sydämellinen asia, koska mä oon itsekin viettänyt siellä aikaa ja siellä on tehty todella hirveitä asioita myös mua kohtaan. Yli puolet kusetusta, perustelkaa. Tää on sitten, kannattaa pysyä hököllä. 19. päivän droppaa sitten tuo podcasti. Mähän vien sinne pöytäkirjat ja kaikki luettavaksi, niin sitten saatte itse päättää, että mikä on paskaa ja ei. Ja muistakaa aina vetää oma johtopäätös, puhuuko paskaa vai ei. Mä en näe taas mitään tarvetta, että miten mulla olisi tarvetta puhua paskaa ja mistä mä oon puhunut paskaa. Sekö, että mun veli on naisten hakkaaja? Vai oliks tää live nyt niin hirveä juttu, kun mä heitin vähän omaa huumoria. Mutta niin kuin mä sanoin, en mä tee tätä sen takia, että mua kiinnostaa olla julkisuuden henkilö. Ei tää ole mikään siisti juttu. Ei mun elämä ole mikään siisti homma. Ymmärrättekö? Paljon tää vaatii ajattelua ja kuinka paljon se on ahdistanut mun elämää, että mä joudun elää siinä kuvitelmassa, että mun veli tulee ja leikkaa mun kivekset irti ja mun korvat ja katsoo, kun mun vuoden kuivii. Niin valehtelee mistä? Missä se Mikke on? Mikke on siellä avotalossa, mutta tästä me saatiin yhtä selkärangallinen kaveri mukaan. Mistä näkee ekan podcastin? No mun IG:stä löytyy suora linkki, mutta YouTubeen kun kirjoittaa Testo Timo. Kenen kanssa se podcast tulee? Se on salaisuus. Mä voin sanoa, että on todella hyvät hostit ja on todella iso platformi. Ja ensi viikolla itse asiassa 2 kuvaukset eri podcastien kanssa. Mikä sun IG on? Elias Alex 2 X:llä. Saitko rahaa? Ei tästä mistään tuu rahaa. No, mä en tiedä miten noi teidän lahjoitukset toimii, että saako niistä rahaa vai ei. Ja se on mulle toissijainen asia. Totta kai onhan se kiva saada rahaa. Ja kaikki rahahan menee tietenkin niin kuin hyviin asioihin, mun äitin velkojen auttamiseen ja mun perheen avustamiseen, mutta se on nyt toispuolinen agenda. Me koetaan ajaa tässä vähän eri asioita. Ei mun äiti pelkää oikeastaan Mikkeä enää myöskään. Tääkin on tuonut semmoista voimaa mun äitille, mikä on muista siisti juttu. Ja se mulle itse sanoikin, että hän ei jaksa enää pelätä. Meistä ketään ei jaksa enää pelätä. Ja mun mielestä se on hyvä, että kun tää on niin hieno tää somen voima, kun mä tulin esiin, niin mulle tulee just nämä naiset kertoa, että minkälainen ihminen hän on ollut. Hän hakkaa naisia, hän hakkaa pienempiä. Niin se pelko myöskin pienenee hyvin paljon. Että kun hän on mutkin 16-vuotiaana julmasti pahoinpidellyt, niin mä uskon, että hän ei kykene siihen enää. Mutta mä en kannusta väkivaltaa, enkä ole siihen ryhtymässä. Milloin viimeksi näin Mikken? Usein kysytty kysymys. Mä näin sen pari viikkoa ennen murhaa. Oli hyvin outoa istua sen kanssa, koska sen silmistä näki just, että se voi flippaa koska vaan. Jos käytte katsoo Testo Timon podcasti, niin siinä aika hyvin puhutaan justiin, että Testo Timokin osasi samaistua siihen, kun se kylmä katse, kun sä et tiedä, koska se flippaa. Ja mullakin oli vaan mielessä, että kohta se taas hakkaa mut. Mitä mieltä se vanginvartija tästä julkisuudesta?
No ei se hyvää ollut, mutta tässä huomataan se, että kun Mikke oli sanonut sille vanginvartijalle, että jos hän ottaa muhun tai mun äitiin yhteyttä, niin heidän suhde loppuu. Ja se ei nyt loppunutkaan. Eli silloinhan se tarkoittaa, että Mikke vaan manipuloi tätä naista. Jos ei hän voi pitää sanojansa, niin tässä on joku isompi peli Mikkelle, isompi agenda. Ja mä teen kaikkeni tuhotakseen sen. Ja tää nainen myös, niin mä pelkään hänen turvallisuutensa puolesta myös, että en mä halua, että se ihminen on Mikken lähellä. Koska tää on naisten hakkaaja, murhaaja. Se on hakannut mun mutsia, pitänyt puukkoa sen kurkulla ja sanonut, että sä kuolet myös, jos te kerro, että kumpi painaa enemmän, totuus vai oikeus, kun hänellä on tässä tatuointi. Semmoisesta ihmisestä me puhutaan. Miksi helvetissä hän on sen kanssa yhdessä? En tiedä, saattaa olla jotain täällä, mutta mä en ota kantaa. Missä se jätkä on? Kerro vaan avovankilassa. Pystytkö katsomaan DM? En mä kerkeä mitenkään katsoa DM. Onko Mikke tulossa liveen? Tossa Mikke on. Kusettiks äijä? Ei, mä heitin hyvän vitsi. Joo, toi saat noista rahat. Niin kuin mä sanoin, että se on ihan toissijainen asia, mua ei kiinnosta. Missä Mikke? Mikke on tossa, sillä on yhtä paljon selkärankaa. Miksi mä annan psykopaatille näin suurena alustan puhua? Kyllä, tämä on nimenomaan se kaikkien otettu Mikke-live. Ja tää on mun mielestä just se hauskin juttu, kun siellä Redditissä oli siis jauhettu, että me ollaan Mikken kanssa yhteistyössä keksitty tää ja mä oon niin Mikken kanssa jossain yhteydessä. Kaikki maailman salaliittoteorioita. Mä olin 13 päivää sitten ihan niinku, eihän suurin osa somesta ei tietänyt musta mitään. Ja nyt musta kehitetään salaliittoteorioita. Ja tää on tämmönen hauska pikku näpäytys myös niille paskanpuhujille, että hei, ei sinne nyt ollut semmoista. Mulla on vaan oma huumori. Ei tommosella Mikkellä mitään tukiverkostoa. Jotain varmasti kavereita, jotka on yhtä päästään pimeitä, niin varmasti on. Minkä ikäinen Mikke on? Mikke on mua 10 vuotta vanhempi, niin 34. On Mikke nähnyt sen uutisjutun. Jos katsot mun katsonutuimman TikTokin, niin mä lähetin sille sen kortin. Olitko mukana oikeudessa? Olin mukana oikeudessa. Se kesti 2 päivää. Jokainen istunto kesti 12 tuntia, kun hän manifestoi omia asioitansa. Mitä teet, jos näet Mikken kadulla tai jotain? No, en mitään. Joo, mun velillä ei oo kykyä tuntea empatiaa. Mikke oli täysin selvinpäin, kun hän teki ton teon, mikä tekee vielä siitä brutaalimman. Miettikää, että sen jälkeen, kun se oli puukottanut mun isän hengeltä ja melkein tappanut mut äitin siihen paikkaan ja uhannut tappaa meidät kaikki, jos mun äiti todistaa oikeudessa, niin hän oli mennyt sen jälkeen pub-toimistoon juomaan kaljaa ihan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Miksi kusetit tuolla tavalla? No jos me nyt ruvetaan ussia pilkkuun, niin eihän mä nyt kusettanut siinä Mikke on. Mä puhun, että mun veli Mikke tulee. Se, että teidän täytyy oppia, että teidän pitää itse vähän ajatella, että hei, ottaisiko tää äijä, ketä on murhannut sen isän ja se on uhannut tappaa sen, niin ottaisiko se liveä? Mä ymmärrän, että kaikkea sitä vitsiä ymmärrän, mutta muistakaa, että tää on vittuilu multa Mikkelle, mikä oli tämän alkuperäinen tarkoitus. Niin se vaan lähti vähän niinku käsistä ja tässä me ollaan. Mä oon vanha turkulainen. Mut uutisissa luki, että se tuli baarista. Se voi hyvin olla. Mä en tarkalleen muista, että onkohan se tullut baarista. Mä en siihen, mutta sen mä muistan, kun me katsottiin niitä valvontakameravideoita, niin hän oli siellä ystäväporukkaa. Se oli hyvä, kun Maija ajoi toimistoihin, ja ystäväporukka meni vielä siihen vähän eteen, niin kuin, että se Maija nää mun peliä.
Lupasin, että molemmat puhuu. En mä antaisi ikinä mun veljelle alustaa. Siis mä haluan nähdä kyllä mun veljen, mutta hän ei suostu mua tapaamaan. Me voidaan tehdä tästä videoa, että kun mä yritän häntä mennä tapaamaan. Mä äsken luin yhden viestin jo, missä mä oon koittanut hänen kanssa luoda keskusteluyhteyttä. Mutta hän ei suostu mua tapaamaan, mutta tästä varmasti tehdään video. Siellä itse asiassa Koivussa ennen murhaa jo. Eli Pop Koivusta lähtenyt ja sitten sen jälkeen. Onko Mikke iso? En ole nähnyt pitkään aikaa, mutta mä uskon, että se on isompi kuin minä. Ja kun mä sanoin, että se tuli selvinpäin, no silloin kun hänelle tehtiin kaikki mittaukset, niin hän oli täysin selvinpäin silloin. Niin ja siis miksi jengi ketsit, jos se olisi feikki? Niin kuin mä sanoin, että jokainen, joka haluaa, mä voin ottaa vaikka videopuheluyhteyden ja käydään niitä pöytäkirjoja yhdessä ihan milloin vaan. Se ei ole ongelma. Ja muutenkin, niin kuin sanoin, seuraavaan podcastiin mä vien kaikki pöytäkirjat, mun huostaanottoasiakirjat, kaikki, ja ne käydään läpi. Ja multa kysellään kysymyksiä ja käydään läpi sitä murhaa lisää. Ja myös Testo Timo, ketä on tehnyt munkaan podcastin, on lukenut nämä samat asiakirjat. Ja siellä onkin jotain tommosia pieniä kuvia siellä ylhäällä, missä lukee noista pöytäkirjoista. Miksi et tee Mikkinkaan liveä? Miksi mä antaisin psykopaatille niin ison alustan puhua? Kauan te live kestää vielä? En mä tiedä. Mä lähdin aika takki auki täällä, koska tää oli vaan tämmönen läppä. En mä usko, että se hirveemmin. Siis kysykää vaan niin paljon, mitä te haluatte kysyä. Mulla on tosi vaikea lukea, kun tulee niin nopeasti. Pitäisikö sun mielestä Mikki pistää kylmäksi? No, valitettavasti Suomessa emme voida tehdä tällaisia asioita. On Mikki aina ollut hullu. Jos sä menet kattoo mun TikTokia ja luet niitä naisuhritarinoita ja niitä aika paljon vielä lisää. Miksi sä oot tässä nyt näin paljon avoin? Koska Suomen oikeusjärjestelmä ei ole näin toiminut. Elinkautisvangin ei pitäisi päästä 5,5 vuoden jälkeen avotaloon, kun hän on brutaalisti murhannut toisen ihmisen. Oliko sillä mitään syytä, minkä takia se murhas sun isän? No tässä varmaan syvennetään podcastissa. Hänen pääsisälle mä en pääse. Ja se onkin ainut kysymys ehkä, miksi mä haluaisin hänet nähdä. Haluaisin katsoa häntä silmiin ja kysyä, että minkä takia. Voitko lukea sen viestin uudelleen? Mr. Manager, luetaan nyt yleisölle vielä kerralla se viesti. Niin jengi ymmärtää, että mä oon yrittänyt kaikkeni siihen, että mä olisin päässyt Mikkeä näkemään. Ja se oli myös yksi syy, minkä takia mä lähdin ehkä touhuun tätä hommaa, kun mä vitutti, että sillä ei ole selkärankaa tulla katsomaan mua silmiin. Ja edes anteeksi pyytettömästi sanoa, että mä tein sen. Koska mun mielestä jokaisen miehen pitäisi pystyä tekemään niin. Mutta mä nyt kerron taas teille, kun mä oon koittanut luoda keskusteluyhteyden ja myös tapaamisen hänen kanssaan. Ja tämä on tämän naisvankian vartijan kautta, koska Mikke ei ole mun kanssa suorassa yhteydessä ollut ikinä, kun hänet on vangittu. Elikkä hänellä oli nyt ainakin ensimmäisen tunnekuohun vallassa aika jyrkkä kanta tapaamiseen, mikä oli minulle suuri pettymys, koska itse koin, että minulla oli hänelle valtavan hyviä uutisia kerrottavani, kuten se, että et kanna kaunaa itse murhasta ja olisit kiinnostunut keskustelemaan. Hänen tunnereaktionsa voimakkuus, ehkä syvän häpeän kohtaamisesta johtuva, tuli itsekin sen verran yllätyksenä, että jouduin hätäpäissäni sen verran muokkaamaan totuutta, että sanoin sinun ottaneen minun yhteyttä, koska meillä ei luultavasti olisi enää parisuhdetta. Ja tämä johti sitten siihen, että hän valehteli Mikkelle tommosia asioita, niin mun mielestäkin kertoo sen naisen mielenlaadusta. Onko Mikke söpö? No, makuunsa kyllä kullakin. Mutta manipuloiva ihminen, niin ihan varmasti pääsee monen päähän. Ei ole kukaan sukulainen käynyt häntä katsomassa. Hän on kuollut meidän perheelle. Hän ei kuulu meidän perheeseen. Kuvainnollisesti kuollut.
Kuinka vanha mun isä oli? Piru vielä tommosia muista. Olisiko se ollut 68? Mitä ajatuksia sun päässä oli ekan kerran? No totta kai luonnollisesti silloin nuori poika halusi vaan. Mähän koitin 2 vuotta elämästäni tehdä itsestäni hirveämpää ihmistä kuin Mikke. Mä koitin luoda itsestäni tappajaa. Niin ne oli mun ensimmäiset reaktiot. Mun elämän alku 18-vuotiaana poikana oli sitä, että mä koulutin vaan itsestäni pahempaa ja pahempaa ihmistä, että mä pystyin sitten joka päivä. Se oli mun elämän tarkoitus, ja mä pystyisin joskus tekemään näin. Totta kai mä oon luopunut siitä nyt, ja mä oon ruvennut tekemään produktiivisia asioita. Niin kun monet kysyvät, mitä mä teen ammatiksi, niin mä oon yrittäjä. Ei ollut mun puolisa, se oli mun täysi-isä. Se ei ollut hänelle edes puolisa. En asu Piikkeessä. Mikken sukunimi on Forsberg. Veikkaatko, että Mikke on syntynyt ilkeänä ihmisenä? Kukaan meistä ei synny pahana. Se on vaan fakta. Ympäristö luo omat hirviönsä. Mikke on viettänyt aikansa, niin kuin hänen oma biologisensa isänsä on ollut tosi väkivaltainen, ja sitä äiti lähti karkuunkin sitten Ruotsista. Ja sitten muutti Suomeen, ja täällä Suomessa sitten niin kuin se reagoiminen ja hänen käytös sitten jatkuisi. Hän joutui väärin porukoihin, ja hän rupesi tekemään asioita, mitkä varmaan johti siihen, että hänestä muokkautuu tietynlainen persoona. Uutissa luki isäpuoli. No niin kai se isäpuoli on, jos hän tulee perhe. Me oltiin vähän niin kuin uusio perhe, mutta sitten taas kun hän muutti tosi nuorena pois, niin se oli vähän semmoista hajonnaista se meidän lapsuus muutenkin. Mikke ei kuulosta mukavalta kaverilta. Ei, se on todella kylmä ihminen. Mä en ole ikinä muistan nuorena, että ne kylmät silmät, mitä sillä oli. Ja se viha ja katkeruus kaikkea yhteiskuntaa ja muuta kohtaan. Hän ei oikein, niin kuin mä veikkaan, mikä sinne on ollut, että hän ei ole pystynyt itse ottaa vastuuta teoistaan ja omasta elämästään, vaan se on ollut ainoastaan sitä, että se on kaikki jonkun muun vika. Ja kaikki vika on ollut varmaan mun isässä. Mistä poliisit löysi Mikken? En muista, en voi vastata. Mitä teet yrittäjälle? Nyt me tehdään sähköremontteja, mitä ikinä tahansa oikeastaan remontteja.